Eilisellä eduskunnan kyselytunnilla kokoomuksen Timo Heinonen sanoi, että hallituksen sote-esitys uhkaa nykymuodossaan pirkanmaalaisten sairaaloiden Koksan ja Sydänsairaalan toimintaa. Ministeri Kiuru suorastaan suuttui, antoi ymmärtää, että Heinonen ei puhu totta ja sanoi: Koksan ja Sydänsairaalan toiminta on nyt varmistunut hallituksen esityksellä, sitaatti kiinni. Nyt on kuulkaa niin, että tämä Kiurun sanoma, ministeri Kiurun eduskunnan edessä sanoma, se ei ole totta. Nimittäin hallituksen esitys, sellaisena kuin hallitus sen esitti, olisi nimenomaan tarkoittanut sitä, että nämä pirkanmaalaiset sairaalat eivät olisi voineet jatkaa toimintaansa täysin nykymuotoisina. Mistä sen tiedän? No ensinnäkin hallituksen esityksen omissa perusteluissa sivulla 376 tämä todetaan Koksan osalta. Toiseksi omin korvin kuulin hallintovaliokunnassa, kun sosiaali- ja terveysministeriön virkamies sanoi vastatessaan kysymykseeni, että niiden toiminta ei voi jatkua nykymuodossa. Ja kolmanneksi on lukemattomia mediassa ja eduskunnan valiokunnille annettuja lausuntoja, jossa tämä sama tosiasia on todettu. Mainitsen esimerkiksi keskeisen virkamiehen STM:n Vallilinnun haastattelun Aamulehdessä 20. helmikuuta, josta se hässäkkä siellä Pirkanmaalla alkoi. Edelleen Sanna Marin itse 23. helmikuuta sanoi, että STV, siis valiokunta, pyrkii löytämään ratkaisun tilanteeseen. No mitä löytämistä siinä on, jos ei hallituksen esitys olisi merkinnyt uhkaa näille sairaaloille? Edelleen tuo samainen Auli Vallilintu sanoi Aamulehdessä 24.4., että Sydänsairaalan toiminta muuttuu. Sen lisäksi Pirkanmaan sairaanhoitopiiri, Koksa itse ja sosiaali- ja terveysministeriö ovat sekä hallintovaliokunnalle että perustuslakivaliokunnalle, muun muassa 3.5., todenneet saman, eli että nykymuotoisena näiden sairaaloiden toiminta ei voi jatkua. Lisäksi tietysti sosiaali- ja terveysvaliokunnalle annetuissa lukuisissa asiantuntijalausunnoissa tämä on todettu, mutta ne eivät vielä ole käytettävissä, eivät vielä ole julkisia. Vasta sen jälkeen, kun perustuslakivaliokunta 21.5. antoi lausuntonsa ja väljensi tulkintaa viime vaalikaudesta, niin vasta sen jälkeen todettiin, että nyt voidaan näiden sairaaloiden toiminta käytännössä pelastaa ja ne voivat jatkaa aika lailla nykymuotoisesti. Eli summa summarum. Kiuru, ministeri Kiuru, joka sanoi, että Heinonen ei puhunut totta, hän ei itse puhunut totta. Moi. Ai niin. Nyt kun Kepun valtiosihteeri Tiilikainen nimettiin geologisen tutkimuslaitoksen vetäjäksi ja Vasemmistoliiton valtiosihteeri Minna Kelhä opetushallituksen uudeksi pääjohtajaksi, niin nyt mä tiedän, miksi näitä on niin paljon näitä valtiosihteereitä tässä Marinin vasemmistohallituksessa. No, nämä valtiosihteerin paikat on semmoisia politrukkihautomoita, jossa sitten poliittisella virkanimityksellä näistä valtiosihteereistä tehdään korkeita virkamiehiä. Moi taas!